Heipä hei, videon katselija. Arvoisa videon katselija. Tässä mulla on ES ja mä olen sen avannut ja kaatanut sen tänne minun lasiini valmiiksi odottelemaan, mutta joo, se on vähän likainen. Mutta se miksi mä halusin tehdä tän videon on se, että mä en ole nyt 4 kuukauteen koskenut minkäänlaisiin energiajuomiin ja nyt on sitten uusi vuosikymmen ja 2020 ja tämä nyt olisi sitten ensimmäinen kerta, kun minä tulen tätä ES:ää juomaan. Eli onko ES muuttunut? Mä en ole varmaan ES:ää itse asiassa juonut, siis tätä Eurosopper Energy Drinkia, Jonnejen legendaarista jumalten juomaa, niin kuin ne sanovat. Mutta mä en ole tosiaan jo siis tähän tuotteeseen varmaan koskenut 1,5 vuoteen. Ja se on aika paljon sanottu sinänsä, että nyt on siis 14.3. ja mä olen juonut sitä Drivers Energia, kun se nyt on, mitä S-Marketista saa. Sitä mä oon viime vuonna juonut viimeksi joskus. Tosiaan sen 4 kuukautta sitten, mutta nyt rikotaan tämä energiajuomattomuus. Mä en varmaankaan rupee juomaan tätä litkua tämän enempää, mutta kokeillaan. Onko tämä muuttunut? Tämä on yön yli ollut. Mä eilen ostin tänne. Tämä on yön yli ollut jääkaapissa, niin tämä on varmasti mukavan viileä. Mutta joo, ääntä kohti. Kippis ja kulaus. Ei tää kyllä mitään herkkua ole. Mä en tiedä, miten mä oon voinut näistä. Eikö tää oikeesti näin paha? Siis kuten voitte noista makutesteistä katsoa, mitä videota mä oon tehnyt, niin kyllä siellä on erilaisia juomia. Ja paljon energiajuomaa varsinkin on, niin kyllä tätä voi sanoa itseni melkein suurkuluttajaksi, mutta en mä voi tätä enää kyllä suositella. Jos sä oot pitänyt taukoa, siis mä tiedän sen, että monet on pitänyt ja varsinkin aloittanut tavallaan vuoden sillä tavalla, että ei juo energiajuomia enää, että se on se uuden vuoden lupaus ollut. Niin joo, pitäkää se, koska tää palautuminen takaisin, nyt tässä rupeaa miettimään, että minkä ihmeen vuoksi mä olen ylipäätänsä juonut näitä. Siis, saanko mä tästä energiaa? Mä tiedän sen, että totta kai, koska mä näitä paljon olen juonut, niin joistain tulee ihan oikeasti semmoinen niinku high fiilis. Niin ES-sähän oli se, että ES-sä kun sä joit, niin se oli hyvän makuinen, se ei ollut liian makea, ei liian hapokas ja sitten se vielä antoi sen energiapiikin sulle, mutta en mä nyt sitä ainakaan tunne, mutta katsotaan nyt. Tää on, mä en tiedä, onko ne tehneet jotain muutoksia tällä, joku joka tietää, niin kertokoon. Ainakin tää kortti, siis tämä on tölkki, on samanlainen kuin ennenkin. Tai tämähän on muuttunut siitä ihan alkuperäisestä, mutta anyways. Tauriinia 0,4%. Väriainetta täytyy olla tietenkin. Sitten siellä on
Kofeiinia 0,032. Onko tämä joku lime? Ei ku, joku laihuusversio. Ei ole laikti. Ei tuu sanoja suuhun, niin ei ainakaan kyllä sit se energiapiikki ole vielä ainakaan yllättänyt. Että ei suositella diabeetikoille tai kofeiinille herkille henkilöille. Raskaana oleville. Kyllä sekin olisi. Mä ihmettelin, että onko se poistanut se raskaana oleville. Niin tota. Joo. Kaksi tölkkiä. Korkeintaan 2 tölkkiä vuorokaudessa. Tää on 500. Eli tota, sä voit näiden suositusten mukaan juoda litran energiajuomaa päivässä. Joo. Tervetuloa diabeetti. Diabeetikon elämä. Tota, mäkin kävin antaa muuten tässä viime viikolla. Oliko nyt oli? Viime viikolla, niin mä osallistuin siihen sokeritestiin. Mun pitää olla 12 tuntia syömättä ja juomatta. Niin katsotaan nyt, onko mulla diabeetti. No niin. Vitamiineja B2, B3, B5, B6, B12 ja säilöntäainetta E202. Ei tää kyllä hyvä, siis tää on, siis en tiedä sitten, että onks tässä nyt sit se, että kun mä en oo tosiaan juonut tätä, niin en mä saa tästä kyllä nyt niinku, siis mä en saa tästä mitään semmoista irti, mitä pitäisi tota noin, niin periaatteessa tulla. Mä muistan sen ajan, kun mä join paljon ES:ää. Nämä maksoi alle euron, 90 senttiä tai jotain sellaista. Ja asuin Forssassa vielä silloin. Ja tota, niin, se, mä muistan sen rassin, kun sieltä tuli oikein silleen kunnolla sitä energiaa ja pystyi tekemään vaikka mitä ja ja juttu luisti. Mutta tota, ei tää nyt vuosien jälkeen niin. Tai no, niin no. Siis silloin se tuntui parhaimmalta, mutta eihän tässä nyt sitten enää mitään näytä tule. Ei, tää on. Siis tää on vieläkin sinänsä, joo, tää on niinku laimeeta, mutta tää on niinku, että tässä on vähän sokeria, tai sitä ei ole saatu siihen niin kuin makuun. Ja se on hyvä, ettei tätä oli. Mä en tykkää niistä, niin kuin Monsterihan on ihan sairasta, sehän on pelkkää sokeria. Mutta tota, näin kun tätä nyt on juonut, niin alkaa jotenkin tottumaan. Tulee se vanha takaisin. Mutta mä en ole vieläkään saanut niin kuin semmoista wow, wow, wow. Otetaan tästä suoraan, että jos tässä nyt oli jotain mähmää tässä reunalla, että jos täällä sitten on ollutkin jotain toista juomaa ja se sitten laimensi, mutta juodaan tästä. En mä tiedä, tölkisti se maku on erilainen. Se siis, se on silleenkin, kun sä esimerkiksi, no jopa oluttakin, kun sä kaadat tölkistä lasiin ja juot sitä, niin se maistuu itse silloin paremmalta, mutta tölkissä se on semmoinen, siinä on se, joo, mä en tiedä sitten, johtuuko se siitä, että miten se tulee suuhun tosta, niin kuin, että jotenkin eri tavalla tai sen määrä tai jotain sellaista. Ehkä, joo, siis mä heräsin. Mä oon herännyt puoli tuntia sitten suunnilleen, 20 minuuttia, 30 minuuttia sitten. Ja tota, joo. Mut en mä sit tiedä, onko se tämän ansiota, että tuntuu jo vähän verran. Ehkä on. Ja nyt alkaa vähän, ehkä tulee sitä energiajuomista, semmoista sokerirassia niin kuin tulee tuolta. Ja tietenkin se kofeiini on iso juttu. Mä en tosta tauriinista sinänsä tiedä, että eikö se ole vähän turhaa lisätä sitä, koska
ihminen ei periaatteessa osaa käyttää sitä ylimääräistä tauriinia, mitä ihminen itsekin tuottaa, niin se ei osaa käyttää sitä, mitä niin kuin tavallaan, jos tulee niin kuin ylimääräistä, ellei ole joku vaiva. Mutta joo. No näillä nykyisillä makunystyröillä, niin mausta mä pystyn antaa tälle 3/5. Aikamoinen niin kuin alastulo. Ja sitten taas tehosta, ja tää on oikeastaan hyvä juttu, että on nyt aamu mä heräsin, että miten nopeasti tää pystyy vaikuttamaan siihen virkeysasteeseen, niin mä annan sillekin 3/3. No, mun tekisi mieli melkein antaa 3, 3.5, mutta kun puolikkaita ei hyväksytä, ja 4 on ehkä vähän liikaa. Toisaalta nyt te varmaan huomaatte myöskin siellä, että nyt sitä juttua tulee. Eli ehkä, hitto vielä, no tehokkuutta, 4/5, sanotaan näin. Että kai tää vieläkin toimii. Siis kun mä otin sen ensimmäisen huikan, niin tää maistui aivan kamalalta, aivan kauhealta. Mä en ollut mitään sitä ennen laittanut suuhun tänä päivänä vielä. Että mä muistan nekin ajat, että kun mä huomasin aamulla, kun mä menin ottaa aamupalaa ja jääkaapista löytyy energiajuoma, niin se oli aina semmoinen niin kuin kiitos jumalat. Ja mä ajattelin, että jos saankohan mä tästä nyt siellä, mä halusin nimenomaan tehdä tämän testin, mutta ei ollut tarkoitus tehdä sitä näin aamulla, mutta mä oletin vähän, että mä saan semmoisen niin kuin wow fiiliksen siitä heti, mutta se ei tullut. Että se maku oli aika kauhe. Siis sitä on hirveän vaikea, kun tässä on ehkä niin kuin sitä sitruunahappoa, kun tässä nyt on, niin sitä on ehkä vähän liikaa sitruunahappoa, juu. Tämä maistui niin kuin liian sellaiselle kirpeelle. Mutta se johtuu varmaan just siitä, kun mulla on ollut se melkein 1.5 vuotta. Mä oon ollut ilman tätä. Se Driver's Energy, mitä mä join niin kuin viime vuoden lopulla, niin se sitten taas, siinä on kanssa se, että se on laimeeta, että se on sellaista niin kuin helposti juotavaa. Mutta se oli astetta sokerisempaa, että se ei ollut sitten näin kirpeätä kuin tämä taas. Että siinä ei ollut se sitruunahappo niin sellainen vahva tekijä, kun tässä se näyttää olevan. Tässä ei määriä kerrota siitä, että paljon tässä on. Paljon tässä on glukoosisiirappi ja happo, ja sitten on suluissa sitruunahappo. Niin määriä ei tosiaan kerrota. Joo, säilytettävä avattuna jääkaapissa. Kai näitä voi pitää. Siis avattuna. Haluatko sä säilyttää tätä niin kuin avattuna? No joo. Mutta hei, joo, mä annoin noin arvosanat tästä, ja en mä kyllä tästä niin kuin mitenkään käänny sille puolelle, että mä rupean taas juomaan energiajuomia. Ei ole mitään. Mä en niin kuin koe nyt saavani tästä mitään semmoista, mutta joo. Etä kyllä mitään herkkuu ole. Ja nyt oikeastaan alkaa tuntua jo se lasku. Eli mä palaudun siihen, mikä mulla oli ennen kuin mä join tätä. Ja täällä on vielä. Koetaan pitää yllä tätä nyt jonkun aikaa. Se on jännä, niin kuin, että nyt tavallaan niin kuin se maku palautuu siihen. No ei ihan sinne alkuperäiseen vieläkään, mutta
tulee sellainen niin kuin vähän tuttu, mutta ei kuitenkaan se ES, minkä mä muistan jotenkin. Se on jännä, jännä. Ihan kuin ne olisi jotain muuta. Jotain ne on muuttaneet tässä. Jotain ihan vähän on tullut lisää. Mutta ei se sokeri, se ei ole. Se on tuolla maussa niin kuin. Tässähän ei kerrota tarkemmin sitä, että mitä nämä kaikki maut on. Että tässä on niin kuin, tässä mainitaan vain aromi. Ja sitä ei ole niin kuin erikseen sulkuihin laitettu, että mitä. Mä muuten kuvaan nyt mun webbikameralla, niin laatu on tämä, mitä on. Mutta ei tämä nyt niin tärkeää ole, että pitäisi olla mitään Hollywood-tuotantotasoa kuitenkaan. Mutta joo. Ei kai siinä sitten. Jossakin vaiheessa on tulossa live, mä en kyllä meinaa pelata, mutta jotain pölöttelyä. Onkohan se live? Kyllä se varmaan on live. D-livestä sitten löytää sen, että käykää sieltä katsomassa kanava ja tilaamassa, niin saatte sitten tiedon siitä, kun mä rupean jotain huutelemaan siellä. Mutta joo, täältä tähän.